No niin, Petri Tuuva, viimeinen harjoituspeli takana ja Kouvola vei voiton. Miten summaisit tämän nähdyn tapahtuman? No, paljon hyvää ja sitten myös paljon kehitettävää. Että kyllä Kouvolan rutiinitaso on aika kova pelata tätä peliä. Että meillä ei nyt tänään ollut vastata siihen, että Kouvola oli ansaitusta parempi. Joo, tuossa oli paljon niin kuin hyviäkin juttuja ja tietysti esimerkiksi lopussa tuo nousukin oli aika hyvä, vaikka ei siihen riittänyt sitten. Joo, että on se tietysti 6 juoksua Kouvolan ulkokenttää vastaan yhdessä jaksossa, niin sehän on hirmu hienosti. Mutta sitten taas se, että 7 annettua, niin se on huonommin. Et siinä on niinku, hyvät hajut on tästä, niinku, että tässä on niinku hyviä haikuja tässä meidän pelissä. Et siinä nyt meillä ei tänään ollut rutiinitaso ihan sitä, eikä nyt siihen vähän henkilökohtaisia virheitä tulee sellaisia, mitä ei näissä peleissä kestä. No, mites ajattelet, että tämä on niinku viimeinen harjoituspeli ja vastassa on yksi niin sanotusti suurseuroista, niin oliko tämä teille niinku enemmän antavaa kuin joku tavallaan niinku helpompi vastustaja olisi ollut? No, omalla tavallaan kyllä oli, että tämä kyllä näyttää meille kyllä selkeästi se, että mitä me on kehitettävää. Ja sitten kumminkin tuo, niin kuin äsken sanoin, se, että 6 juoksua heitä vastaan yhden jaksolla, niin sehän on niinku hirmu hienosti. Että mieluummin tämmöinen peli, tämä on niinku hyvä. No. No, jos jotain kiteytystä vähän tekisi tästä harjoituskaudesta, vaikka tuossa on yksi sarjapeli totta kai pelattukin, mutta ensi viikonloppuna alkaa sitten ihan todenteolla tämä homma, niin minkälainen valmistautuminen tähän sarjakauteen on ollut? On tämä luotto on nyt niinku silleen korkealla kyllä, että me ollaan selkeästi niinku menty viime vuodesta eteenpäin, että me ollaan otettu askel eteenpäin, että se sitten näyttää kesää, että mihin se riittää, mutta meillä on selkeästi niinku, hommat on niinku paremmin hanskassa kuin vuosi sitten tähän aikaan, että meillä on vahvempi joukkue kuin viime vuonna. Joo. Ja ilmeisesti Kososen Mikkoa lukuun ottamatta, niin joukkue on terve sarjaa vasta ajatellen. Joo, ja Kosonenkin on terve. Eli kaikki on kunnossa tällä hetkellä ainakin. Okei, kiitos. Kiitos.